kävi juuri sen jälkeen. Toista spoolpakka ja sitten on nippu kasassa siihen meidän eteen rahkola pyörähtää. Ja viita peittelee ja nyt tulee koskemaan, pääseekö ottaa sisäpuolelta, ei pääse, siinä haetti ja viita pyörähtää. Kysytään itseltä ja vastataan, kysytään välein. Siinä riittää, niin sitten alkaisi olemaan jo vähän isommasta asiasta kyse, kun kärki vaihtuu sitten perjantai-iltana. Ja 3 päivää ajetaan siellä myöskin Totista Tornen. Kakkospaikka jää tässä vaiheessa Savela. Ja kakkospaikalla on itse asiassa Marjoniemi. Kärjessä Syväoja. Hiltunen on 4. paikalla. Sitten mennään käsi kädessä 2 kappaleen ja kärki vaihtuu näin 4. paikalle, joka on vähän hakenut pitemmän kaavan kautta. Tosin ei lähtöjen muodossa, oli 4. tuossa kakkoslähdössä alkuerissä oltiin 2. Ja sekin oli välieräpaikka myöskin tuo 4. sitten 2. ja nyt lähtee Räpylästä. Ja nyt sitten viedään niin kuin entispaikalla maitokaupassa litran mittaa ja näin kärki se on tässä vaiheessa Mauri Syväojalla kakkospaikalla. Tukemassa. Ja näin sieltä ollaan jo tulossa. 1, 2, 3 he ovat välierien puolella. Ja kyllä tossa nyt kolmikko on vähän Sitten hakemaan oikein urakalla tuota 3. paikkaa. Koivisto ja sieltäkö sitten Penttilä kiittää ja kuittaa molemmat. Nyt pyörähtää Koivisto samaan nippuun vetää sitten näkyy. Ja Koivistoon. Tää tuon 3. paikasta ja menee jatkoon. Kuten myös Parviainen. Siihen Asikainen saa kuitenkin pidettyä auton Koljonen. Ja mikä on sitten Koljonen vastaan Ahonen. Saattaa olla, että siellä osa miettii, että vaikka olisi se luottelua tätä 3 jatkoa, saattaa sekoittaa, mutta 4 tuolta jatkaa. Ja näin sitten Savela on ottanut takas 3. paikan. Mitä siellä sitten on tapahtunut? Onko siellä joku vetänyt vähän leveäksi? Joo, eli nyt on tapahtunut sitten muutoksia. Katsotaan tilaa ennen tätä, eli 5 lähtö olisi, jos hän menee A-finaaliin, mutta kyllä nyt piirtää. Ja Emmi siinä sitten oli kyllä reilu, hän löi jarrun päälle ja nyt sitten meni Pasmatsen kanssa.